Missä sun presidenttimerkki on? Ei, kotiin laadittu. Nyt tarvittiin vähän jotain. Hän on loppu ja jäädä pois vielä. Tämä moottoripyörällä on meidän yhteinen asia, niin sitäkin voidaan täällä harrastella. Ja nyt on Honda tämmöinen synttäripäivä ensi maanantaina 24.9. täyttää 70 vuotta, kun Soihiro Honda pani putkansa pystyyn. Ja sitä erikseen sitten juhlitaan tuolla Bikewordissa, että kannattaa sinne mennä. Siellä on, en tiedä onko 70% alennuksia moottoripyöristä, mutta jotain sitä luokkaa varmaan, niin sinne vaan. Ja sitten toinen, ennen kuin päästään tuon Antti irti, niin tässä on tämmöinen nykypiikin magia. Siinä on tämmöinen kyltti, että saa koeja, ja kunhan nyt jotenkin ilmoittautuu mulle tai jollekin staralle ja panee kypärän päähän ja sitten lähtee ajamaan. Jos vetää lipat, niin se on niin sanottu ostopäätös sitten, että se on kaveri oma sitten. Mutta mä annan tuon Antti vähän kertoa Brandtista, Hondasta ja itsestään kentistä, niin ole hyvä Antti. Antti Rapo. Otto Brandt-yhtiö iso tabloidilta Antti kertoo vähän, missä mennään. Kiitos. Tervetuloa todellakin minunkin puolestani ja erityisesti Hondan puolesta. Honda tosiaan täyttää 70 vuotta ensi maanantaina. Ja otetaan pieni ennakko siihen tänään täällä. Tuolla pihan perällä on öljysäiliö. Sieltä löytyy grilliä. Grillistä 500 grillimakkaraa. Käykää syömässä kölit täyteen grillimakkaraa, synttärimakkarat Hondan piikkiin. Osa voi olla jo syöty, mutta varmasti on vielä jäljellä ja rasvaisen. Ne varmaankin on, kun löytyy öljysäiliö vierestä. Mutta tosiaan kiitoksia Japsistaroille ja Haltialan tilalle, että saadaan olla jälleen Hondana täällä mukana. Ja kiitos yleisölle, että olette tullut näin suuren joukoin paikalle. Tämä on ilo ja kunnia meille. Honda on siis 70 vuotta tehty. Soisiro aloitti männänrenkaista ja siirtyi puuöljyllä toimivaan mopoon, josta kaksitahtiseen mopoon ja lopulta moottoripyöriin. Palasin eilen illalla Lontoosta Honda-kokouksesta, jossa tilastoja mulle annettiin, että Honda on yhä Euroopan suurin moottoripyörämerkki ja suurin moottorivalmistaja. Ja kiitos myös teille, ollaan satoja tuhansia Honda-tuotteita päästy 60 vuoden aikana Suomeen tuomaan. Se on hienoa, että ollaan saatu olla teidän arjessa mukana. Ja ennen kaikkea näin Brattista, kun on puhe, niin irrottamassa siitä arjesta. Mulle tämä on ainakin jonkunnäköistä mielenterveyshoitoa leikkisestä sanottuna. Varmaan osalle teistäkin. Synttärit jatkuu Vantaalla Bikeworldissa. Maanantaina tulkaa sinne kakkua syömään, mutta siitä ei sen enempää. Tänään meillä on täällä erityisesti mankipaikalla. Kerrankin manki, joka kulkee laillisesti yli 100, tulkaa kokeilemaan ja jakaa varovasti, mutta kovaa löytyy tästä avaneesta, kun on ihan jo pyörä. Ja ilman muuta Matin ja Jalkastarojen kautta sitä pääsee testaamaan ehdottomasti. Minun puolestani lämpimästi tervetuloa kaikille. Pidetään kiva ilta. Ehdottoman hieno moottoripyörä kesä takana ja vielä jatkuu ja varmasti tuleviakin päiviä edessä. Nähdään viimeistään moottoripyörämessuilla. Kiitos kun tulitte paikalle. Näin Antti Rappu, toimitusjohtaja. Matilla on vielä jotain sanottavaa täällä. Sen verran sanon niin, että let's rock, Hepa ja kumppanit, kiitos. No sehän käy oikein mainiosti ja tosiaan tossa 7 aikaan heitetään vähän samantyyppistä ratkaisua, mutta täällä on loistavat emänät vanhassa pehtorissa, siellä on
Seija ja Jenni ja kaikki muu se porukka, niin annetaan niille oikein isot aplodit, ne on ihan loistavia tyyppejä. Munkki riittää, munkki ei voi tehdä ikinä liikaa valmiiksi, ne tulee nopeasti sieltä. Ja siellä on tää hampurilainen motoristi kahvi ja munkki on vaan 3 euroa, se on itsepalvelurahastus. Ja sitten on tämä burgeri ja tietenkin nämä antimaitsevat, kyllä 500 ensimmäistä grillimakkaraa, niin se motoburgeri on vaan feemmalle, kannattaa nyt. Satsata siihen saavukaamiseen. Täällä on käsittääkseni Etelä Suomen ylin parhaimmat, jos ajattelee mistään hampurilaisista. Kyllä parhaat. No niin, sieltä tuli sieltä varmaan fakta. Japsistarret ja kaikki muutkin, jotka paikalla täällä on, aivan hetken päältä Paukkosen Masa tulee tänne kertomaan ja meillä on sitten täällä vielä henkilö, joka on kirjoittanut elämäkerran Jarno Saarisesta, loistavasta ratapyöräilijästä, joka menehtyi Monzassa joskus aikoinaan dramaattisesti, ja hän tulee nyt tänne kertomaan vähän tästä kirjastaan. Ja ikävä puoli siinä, että kirjoja ei taida olla montaa kappaletta täällä järjellä, mutta Piritta tulee nytten välittömästi Matin avaussanojen jälkeen kertomaan, mistä on kyse. Matti, ole hyvä. Kiitos, Hepa. Ja meillähän on semmoinen idoli ollut 2008 Tekniikan museossa julkaistiin, että Jarno Saarinen on meille Japsistarolle ja saa olla muillekin, niin Starojen Stara numero 1. Ja
siitä eteenpäin on tullut kaikenlaisia juttuja, esimerkiksi patsas viime kesänä ja nyt tuli tämmöinen vähän niin kuin ylläri juttu, mutta positiivinen Jarnosta ja tässä mulla on Piritta vieressä ja annapas mulle tää kirja, niin mä näytän, niin Piritta viti tämmöstä meidän kaikkien iloksi hauskan kirjan, eli piirroksia, missä on tekstejä, eikä mitään niin kuin sivutolkulla niin kuin tarinaa, niin tämmöinen on nyt julkaistu, mutta tässä nyt kävi niin vielä, että kun niitä tehtiin, niin 850 meni hupsia. Tämä nyt on viimeinen, että me voitaisiin vaikka huutokauppaa tämä kirja, mutta ei nyt tehdä niin. Te voitte tulla katselemaan, ja tätä tulee tämän kuun lopussa lisää. Ja en tiedä sitten, onko kaikki nettisivuilla tai Facebookissa, mutta sinne ainakin mainostetaan. Ja mä toivon ainakin, että Piritaan saamu TV:stä ja muualle, niin mä nyt muutaman kysymyksen esitän tässä itse kirjoittajalle ja kuvittajalle. Eli mistä tämä idis lähti? No tämä lähti siitä alun perin, että mä olin etsimässä uutta kirjaprojektia ja mä olin tulossa Bologna lastenkirjamessuilta 2017 keväällä ja mä törmäsin Münchenin lentokentällä, mulla oli lento myöhässä ja mä jäin odottaa seuraavaa, olin tämmöisen eläkkeellä olevan moottoriurheiluharrastajan ja mä en ehtinyt edes hänelle kertoa, että mä etsin uutta tarinaa. Ja mä tuun siis itse moottoriurheilun ulkopuolelta, kun hän sanoi mulle, että sun pitäisi tehdä kirja vanhoista suomalaisista rallikuskeista tai Jarno Saarisesta. Ja mä heti tiesin, Jarnon tarinan ohuesti ja sit mä niinku heti ajattelin, että jos se koskettaa mua, joka on moottoriurheilun ulkopuolinen ja 10 vuotta syntynyt Jarnon kuoleman jälkeen, niin se koskettaa muitakin. Ja sitten tää lähti silloin tää projekti liikkeelle ja mä luin kaiken, mitä mä löysin Jarnosta ja sit otin Soiliin yhteyttä. Noin tuossa keväällä 2017. Ja tämähän on siis lasten kirja. Tämä on 5-10-vuotiaille lapsille, mutta tämä toimii myös aikuisille vallan mainiosti. Että se on, mä oon tehnyt siinä aika paljon taustatyötä, että kaikki pyörät ja niin kun kaikki se, miltä se näyttää, niin olisi aika paljon niin kun noudattelisi sitä, millaista se oli. Mutta toki olen tehnyt se tulkinnanomaisesti mun tyyliin sopien ja että se sopii nykyaikaan. Mutta että tarkoitukseni oli että se on tehty niille, jotka eivät Jarnon tarinaa vielä tunne, eli lapsille, mutta se menisi myös sitä ääneen lukevien isoisien syynistä läpi. Eli siellä ei ainakaan mitään kovin järkyttäviä virheitä olisi ja toivottavasti se on ihan toteutunut. Mutta tämmöinen syntytarina tällä on ja kirjalla on myös tällä hetkellä näyttänyt tuolla vanha eläintarhan radan varressa Helsingissä siinä Hammarskjöldin tiellä uimastadikan ja stadionin välissä. Se on semmoinen melkein 100 metriä leveä näyttely, kirjan kuvituksiin pohjautuva, mutta siinä mä oon erityisesti vielä korostanut semmoista niin kuin ajamisen hurmaa ja siellä on pyörät isossa koossa ja kaikkea. Et menkää ihmeessä katsomaan, se on 1.10. asti paikallaan siellä semmoinen banderollinäyttely. Haluatko kysyä vielä? Siitä tuli hyvä, että pannaan Spiritalle isot nyt oikein, koska kyllä tämä niin hauska juttu mullekin oli ja tämä ei ole mikään lapsille, vaan lapsen mieliselle ja sitten voisi sanoa, että tosikotkin lukee, niin ei ne nyt tästä varmaan sitä hernettä enää tunge, jos tätä ostaa. Ja tänään voi ostaa itselleen tai joululahjaksi tai synttärilahjaksi, näitä tulee. Ja sitten tosiaan siellä Stadikan luona tähän Helsingin kadun puolelta kaupungin puutarhan mutkasta pääsee sinne ylös ja jättää auton sinne 2 tunnin parkkis ja kävelee sen 100 metriä, niin se on vasemmalla puolella Olympiastadionin remonttiaidoissa kiinni. Ja siinä on nämä samat kuvat laitettu ja sitten tässä seuraava juttu vielä, että tämähän menee tuonne Lahteen, niin sä saat kertoa Lahdesta lisää. Kyllä, eli 6.7. 7.10. on vielä mun nimipäiväni, niin ollaan tuolla Lahden museossa 11-15 molempina päivinä ja tämä näyttely tulee sinne ja siellä ollaan Soilin kanssa, minä ja Soili olemme allekirjoittamassa kirjaa, eli tulkaa myös siis sinne paikan päälle ostamaan kirjaa, niin se on varmasti huipputapahtuma. Kirja tosiaan on nyt niin kuin loppuun tilattu tällä hetkellä, just luin kustantajalta sähköpostia, että kirjoa on heillä jonkin verran ja sitä on tulossa kirjakauppoihin. Varmaankin tuossa kuun lopussa sitä löytyy, ainakin suomalainen on sitä tilannut isot määrät ja sitä tulee kyllä lisää, mutta että itselläni on siis tuo yksi kappale tällä hetkellä täällä mukana enää myytävänä, että kyllä mä mielelläni se jollekin täällä myyn, mutta että tulkaa sinne Lahden tapahtumaan, että siellä ainakin on runsaasti kirjoja myytävänä.
Joo, ja sitten tässä semmoinen pieni velvollisuus on myös näitä kirjoja kääntää. Me mietittiin jo tuossa, niin täällä ei ole tapsaa, eikä muitakaan. Niin tää tulee japaniksi ja italiaksikin myöhemmin, ja niissä molemmissa maissa on Jarnolla aika kannatus, varsinkin Italiassa, mutta tuolla on tuo Riku, niin tää on tosiaan Rikun museossa sitten Tyrkylä 6.7. päivä, ja panna tälle Piritalle, eli Pirille, niin vielä kerran aplodit. Kiitos. Ja taas Hepa ja pojat, let's rock. No niin, ei muuta kuin rock ja mennään vähän kantren kautta tähän messiin. Kiitos Matti, kiitos Piritta. Ei muuta kuin sinne hyvää kirjansaantia. Tosta tietenkin unohtui, mistä se löytyy, mutta varmaan netti. Thought about all the moonlight line marks around you good and tight. Thought I never did meet you before. And I said hello, Mary Lou. Goodbye, sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew my Mary Lou, we'll never part, so hello, Mary Lou, goodbye. Thought about those moonlight now, my arms around a little tight. Thought I never did meet you before. And I said hello, Mary Lou. Goodbye, sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew my Mary Lou, we'll never part, so hello, Mary Lou, goodbye. Soitan Mikko sekä country että westerni. Believe me, baby, I had no choice. My horse is killing me, making me skin away. Thought about all the moonlight, now my arms around you, good and tight. Though I never did meet you before. Yes, you do. Yes, you do. Yes, you do. Yes, you do.